Te tiedätte mikä homman nimi on. 39 minuuttia aikaa. Ei mulla oo kiipaindeja. Mä juoksen johonkin päin, mutta mä oon ihan päissään. Eihän mulla ees kiipaindit toimi. Ei ne toimi. Niin mitä vittua mä täällä ees teen? Mitä mä teen? Mun napit ei tee mitä ne pitäs. Ei tee mitä pitäs. Ei mun napit toimi, niin mitä tässä tekee? Mitä tekee? Imme vaikka omaa kullia sillä aikaa. Ja ottaa mekaniikkaa feissiin. Ei oo lievitettä tähän keissiin. Miks vitussa lähettiin tänne pauhaan? Oisko aika laittaa se vitun avainnaulaan? Shambu huutaa ylös sieltä. Eihän tässä oo mitään mieltä. Ei mitään. Mä oon niin vitun päissään. Tämän takia ei Aussi baariin päässytkään. Shoot, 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 Jonkki 14, hä? Laittakaa se avain sinne vitun naulaa. Ei tämmöstä pääse läpi. Haistakaa vittu. Vittu aivan kauhia taikinointia. Mitä? 2 tankkia? Vittu se on ilmanen. Huh? Ja depsi pollaa. Voi vitun kusipäät saatana. Vittu kun mä koitan hillitä ittiä täällä. Voi vittu että vituttaa jo pikkuhiljaa. Vittu että mulla kiehuu. Taas vaihteeksi. Ja depsi pollaa. Taas vaihteeksi. 2 vitun tankkia. Taas vaihteeksi. Ei ja mulla kiinni ees toimi. Taas vaihteeksi. Ei vittu. Vittu että mulla kiehuu. Taas vaihteeksi. Ja depsi pollaa. Taas vaihteeksi. 2 vitun tankkia. Taas vaihteeksi. Ei ja mulla kiinni ees toimi. Taas vaihteeksi. Ei vittu. Kauhia esitystä taas veiteeksi. Taas vaihteeksi. Taas vaihteeksi. Ja tepsi pullaa. Taas vaihteeksi. 2 vitun tankkia. Taas vaihteeksi. Eikä mulla kiinni ees toimi. Taas vaihteeksi. Jam, la da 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 dam, la da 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 dam, la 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 lam, la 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 lam, la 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 lam, la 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 lam. Kuka vittu, nämä pullas tähän, saatana mä lähen helvettiin täältä, voi jumalauta, mä en vittu jaksa tätä vittu paskaa, ne boostantuu nyt nuo sitten, joo vittu, mä siis men oikeesti offlineen, ei vittu mä en jaksa, vittu kun täällä keulitaan, ja kukaan osaa vittu edes pelata. Vittu ne saa tuplahelat. Hei mitään ne saa jo, vittu ei niin. Vähän hiilaavat jo palataan. Mä oikeesti vedän exit, tehkää vittu mitä halutte. Aivan vittu kauhia paskaa, aivan vitun paskaa. Te ette vittu osaa pelata tätä peliä satana yhtään. Näet vittu depsinä vittu pulla niitä saatanan päkkejä, kun et vittu tankkaa niitä. Tajuatteko te vitun idiootit, te ette vittu pulla niitä silloin saatana helvetti vittu, vittu saatana. 2 tankkia ja depsi pulla. Vittu, 2 tankkia depsi käy pulla.
vittu osaa tätä vittun peliä pelata? Miten vittu se on niin vaikeaa, tankki saatana pullaa? Teette vittu depsinä pullaa, voi vittu että mulla kiehuu, voi jumalauta saatana. Älä vittu pullaa depsinä, tajuatteko te saatanan apinat? Voi vittu, voi jumalauta saatana, voi vittu että vituttaa jo pikkuhiljaa. Aivan vittu kauhia esitystä taas vaihteeksi. Ei helvetin helvetti, miten nää ei vittu, eihän tämmöstä voi ollakaan. Vittu, plus 14 niin äijät vetää. Aivan vittu autopilotilla. Ei helvetti, ei vittu, miten nää ei vittu, ei mitään. Aivan vittu paskaa, aivan vittu paskaa. Aivan vittu paskaa, aivan vittu paskaa. Aivan vittu paskaa, aivan vittu paskaa. Aivan vittu paskaa. Aivan vittu paskaa. Aivan vittu paskaa.